Morjesta, morjesta. Tässä nyt ollaan kolmatta päivää sorvaamassa sorvileirillä täällä Ilmajoella, Ilmajoki-opistolla. Ja kaappasin täältä tämän leirin järjestäjän tänne nytten käsiin, niin Timo, jos kerrot. Joo, jotakin. Eli tämä on nyt 27. leiri täällä Ilmajoelle. Nyt on niin, että sitä on jouduttu koronan takia siirtelemään kaksi kertaa. Nyt kolmas kerta toden sanoo. Ja tää rupeaa olemaan nyt niinku pian puolikurssijuhlat edessä ja ohjelma on riittänyt ihan kivasti ja sorvarit innokkaasti touhunut kaiken näistä kippoa kappoa ja tiiminaa peräs pysyä ja lastua syntyy aivan hirviästi. Huomenna on tosiaan sitten avoimen ovien päivä ja se on 9.6. ja kellonaika on semmoinen kuin 13-16. Tervetuloa Sankoon joukoon paikalle. No niin, ja päivä on siis torstai, kun näähän tulee aina myöhässä nämä videot, niin yritetään ehtiä siihen. Okay. Lähdetään vähän kiertelemään tonne ja katselemaan, mitä tässä nyt ollaan saatu aikaiseksi. Nyt täältä löytyi jännän näköinen aihio, niin haluatko kertoa nimesi? Ja Eero Vaijala on tässä näin. Ja tässä on lehtikuusen poika oksasta palanen. Ja sen takia se on noin hassun näköinen. Se on tässä asennossa kasvanut näin, että täällä on tosi tiheetä kasvua täällä yläpuolella. Täällä on sitten läskit täällä alhaalla. Ja läskit valuu alaspäin. Joo. Tästä tehdään nyt semmonen raakareuna kulma. Joo. No niin, minäpä tuun kuvaamaan tämän vielä uudestaan sitten. Kiitoksia. Kyllä se vain on. Mitäs siitä syntyy? Partiohuivi solo. No niin, sulla oli mallikappale. Oliko se tämä? Proto. Saako tätä esitellä? Onko se suuri se salaisuus? Ei, se on ihan kuvattavissa. Joo, no niin. Tämmönen servetti. Servettitellinen samasta yhdistettynä kukka ja partiohuivin solo. Joo. Tästä irrotettuna partiohuivin solo. Männyoksista. Minä sain tuossa jo aamulla noottia häneltä, että ei olisi pitänyt viedä niitä risuja sinne metan laita, että niistä olisi tullut hyviä solkia. Joo, mutta nuukana miehenä niin esitti jo Heikille, että niistä olisi nyt tehdä näitä. Joo. Hyvää materiaalia vielä. Kyllä. Mettä. Sä saat tulla keräämään ne, jos haluat. No niin, ja pieni tippa liimaa väliin. Pieni tippa liimaa, siitä saa servetti. Joo. Tämähän menisi vaikka kuule sormuksena. Oikein hieno iso timantti. Tai kukkasormu. Erittäin epäkäytännöllinen. Hieno, mikä se on? Tää on tommosen korurasian kanssa. No niin, kyllä. Tähän tulee vielä semmonen tappi. Joo. Okei, se on siellä. Nyt joo, voit kuitenkin puhumaan. No joo. tässä on tämä prototyyppi kanssa. Annan sitä valon puolelle. Jossa en ollut tuosta tapista tyytyväinen. Okei. Pohja. Tässä, joo. Tämä on tämmöinen, mikä on tehnyt jo monta vuotta sitten, mutta
tai tappi tai nuppi jäi mietityttämään ja tarkoitus oli muutenkin tehdä näitä useampia. Okei. Niin, meillä on nyt niin kuin kaksi tässä tulossa uutta. Mitäs puita sulla on tässä käytössä? Tämä on tuota verivaahteraa tämä. Joo. Ja tämä on lämpökäsitelty saarnisti. Okei, niin se on lämpökäsitelty. Jotenkin näytti tutulta, mutta se niin, lämpökäsittely sotkee sen. Ja tässäkin oli semmoinen vahinko oikeastaan kävi, että kun tämä ainepaksuus oli niin ohut, niin mä tein sitten tähän tartuntaa varten tämmösen kakkaran, jonka ajattelin, että sahan sen pois, tai sorvaan pois. Mutta sitten näytti siltä, että sen voi jättää tähän kannaksi, ja siihen se jäi nyt sitten. Joo, ihan hyvän näköinen tuo. Joo. On niin korkealla, että tulee suoraan niin kuin niskaan tuo. Yhtenä leirin teemana oli tämmönen tuote, mikä syntyi samanlaisista visakoivukiekoista. Ne voi olla vähän eri kokoisia, mutta on mielenkiintoista nähdä, miten tässä saadaan näistä syntymään tai mitä kukin sorvari näistä tekee. Periaatteessa voisi heti ensin kuvitella, että näistä ei paljon muuta saa kuin jonkun pienen sorvatun levy, mutta esimerkiksi monen tyyppisiä lautasia ja monen mallisia. Ja vaikka ei muuta tekisi kuin tämmöisiä, niin se muotoilu voi olla vaikka minkälainen. Mulla on tarttunut joku kiinni. Oli tämmöinen riipuksen sorvaamisprojekti, missä voi sorvata tämmöisiä rihlattuja tai uritettuja riipuksia. Tai sitten ihan tämmöisiä yksinkertaisia epäkeskeisiä riipuksia erilaisten hyvin yksinkertaisten jikien avulla. Joo. Näiden urien tekemiseen tarvitaan vähän semmoisia erikoistaltoja, mitkä vois periaatteessa vaikka itse rakennella. Hyvä. Kiitoksia. Hyvä. Hän oli siis Kari Koski. Täällä on, ja äskeisessä pätkässä, niin sitä haastavaa lehtikuusen palikkaa sorvas Korhosen Jarno, jonka töitä täällä sitten näyttely yläkerrassa, niin näyttelyosiossa on. Jarno on sorvaillut hienoja juttuja, ja tuossa eilen haasteltiin, hänelläkin on YouTube-kanava, niin sovittiin, että Jarnon kanssa niin joskus tehdään yhteisvideo. Täällä on sitten edesmenneen Aulis Haikosen tämän näköinen herrasmies, joka taas tolleen ei tuttu peilaa tuo valo. Täällä on Auliksen näyttelyesineitä sitten nähtävillä myös. Itse asiassa sieltä, kun oli 2019 Rovaniemellä, niin sieltä tulee jossain vaiheessa Auliksen esitelmää sitten. Mutta tulkaahan käymään tosiaan torstaina siihen kelloaikaan, mitä Timo tämän videon alussa sanoi, ja tapaamaan sitten tätä hauskaa porukkaa ja katsomaan, että mitä täällä ollaan saatu aikaiseksi. Kiitoksia katselusta, moi!